mittarin nollakohtaa on tässä säädetty ylemmäksi, jotta tämä painemittari näyttää molempiin suuntiin tämän paineen. Kaiuttimessa on 7 hertsin taajuus. Tässä pannaan pieni pala tästä vessapaperia mytyttyä tänne putken päähän. Se tuolla rupeaa heilumaan tuohon ilmavirran tahtiin. Taajuutta tässä nyt on 10 hertsiä. Tässä 30 hertsiä. 50 hertsiä. Pudotan tänne lasiputkeen nyt tällaisen tyroksipallon. Noin 18 milliä iso. Taajuus 10 hertsiä. Paperin suikalle taajuutta pannaan 16 hertsiä.